Hyvä. Tosiaan mä oon Saija Toura täältä THL:n infektiotautien torjunta- ja rokotukset yksiköstä ja mä työskentelen hoitoon liittyvien infektioiden seurannan parissa, eli jonkinlainen infektioiden torjuntahattu päässä. Ja mä en nyt mitenkään luontevasti saanut tähän esityksen nimeen yhdistettyä tätä hyvää mieltä, mutta ilahdun kovasti siitä, että mä pystyn vähän kytkemään näihin aamupäivän teemoihin. Eli kyllähän tämä infektioiden torjunta-asiakin liittyy vahvasti hoidon laatuun ja sen kehittämiseen, ja samoin sitten verkostot tulee myös lyhykäisesti tässä mun esityksessä mainittua. Ja mä menen kyllä ihan suoraan nyt asiaan, vaikka mä taisin onnekkaasti saada muutaman minuutin lisää aikaa, mutta mulla on aika paljon tässä nyt muutakin asiaa kerrottavana kuin tämä RAI-infektioindikaattorit. Eli katsotaan, siinä näkyy mun esityksen runko lyhyesti. Mä muistutan vähän tartuntatautilaista muutamalla sanalla. Ja sitten miten sitä voidaan alueellisen yhteistyön voimin toimeenpanna tai jalkauttaa, ja siinä kohtaa tulee sitten konkreettisena keinona nämä RAI-infektioindikaattorit esiin, samoin prevalenssitutkimukset, ja sitten lopuksi vielä sanon lyhyesti muutaman seikan tällaisesta hygienia- ja yhdyshenkilötoiminnasta ja verkostoista. No, uusi tartuntatautilakihan tuli aika tarkalleen 2 vuotta sitten voimaan, ja mä kysyin, kun mä tätä esitystä rakensin, niin mun kollegalta, että vieläkö voidaan puhua uudesta, mutta yhdessä tultiin siihen tulokseen, että kyllä voidaan, ainakin niin kauan kuin on vielä tekemistä sen toimeenpanon suhteen. Eli nyt yksi keskeisistä uudistuksistahan tässä lainsäädännössä oli se, että hoitoon liittyvän infektion määritelmä laajennettiin käsittämään myös sosiaalihuollon yksiköissä alkunsa saaneet infektiot. Eli ei enää puhuta pelkästään sairaalainfektioista. Ja se tietenkin toi sitten mukanaan näille yksiköille myös tällaisen velvollisuuden suunnitelmallisesti torjua näitä hoitoon liittyviä infektioita. Esimerkiksi nyt sitten ikääntyneiden ympärivuorokautisen hoidon yksiköille. Mä yritin listata aika yksinkertaisesti nyt näitä toimintayksiköille koituneita keskeisimpiä velvoitteita tämän lainsäädännön mukaan, ja siellähän tietenkin ensimmäisenä on infektioiden ja resistenttien mikrobien esiintymisen seuranta, tartuntojen torjunta ja siihen olennaisesti liittyvä asiakkaiden ja henkilökunnan suojaamisesta ja sijoittelusta huolehtiminen. Ja nämä toimethan on toimintayksikön johdon vastuulla, mutta yksin ei tarvi eikä missään nimessä pidä jäädä, vaan apuna tulisi käyttää tartuntatautien torjuntaan perehtyneitä henkilöitä, joista mä nyt tässä esityksessä käytän termiä infektioasiantuntijat. Ja niitähän sitten löytyy esimerkiksi sairaanhoitopiireistä. Ja sairaanhoitopiirillä on tällainen kuntia ja toimintayksiköitä tukeva ja ohjaava rooli tässä tartuntatautien torjunnassa ja seurantatyössä. Ja sairaanhoitopiirin infektiotiimihän usein toimii siellä keskussairaalan yhteydessä ja pitää nyt sisällään esimerkiksi infektiolääkäreitä, hygieniahoitajia. Mä en nyt tarkoituksella mene tässä kuntien rooliin sen takia, että tässä infektioiden torjunnan työnjaossa voi olla vähän alueellisia eroja, mutta ei ole missään nimessä tarkoitus ohittaa heidän työpanostaan. Isoimmissa kunnissa voi hyvinkin olla paljon infektioiden torjunnan asiantuntemusta. Ajan säästämiseksi mä ehkä kuittaisin nyt tämän dian sanomalla vaan, että toimintayksiköidenhän on annettava säännöllisesti sairaanhoitopiirin kuntoyhtymälle tietoa, että infektioiden ehkäisyä torjuntaa koskee, ja samoin sitten osallistuttava tällaisiin alueellisiin selvityksiin. Mut jos nyt koitetaan tuoda vähän tätä asiaa lähemmäs käytäntöä, niin karkeasti voitaisiin ajatella, että silloinhan toimintayksiköiden tehtäväksi jää infektioongelmien tunnistaminen, epidemioiden varhainen tunnistaminen ja tietenkin kaikki siihen liittyvä käytännön ehkäisy- ja torjuntatoiminta. Ja tietysti asiakkaiden ja toimintayksiköiden tästä yleisestä hygieniatasosta huolehtiminen kuuluu olennaisesti tähän infektioiden ehkäisyyn.
Ja infektioasiantuntijoiden rooli sitten olisi sellainen tukea antava ja konsultaatioapua tarjoava, mahdollisesti kirjallisia ohjeistuksia, alueellisia suosituksia, koulutusta henkilöstölle ja niin edelleen. Ja tällainen toimintahan ilman muuta edellyttää sitten tiedonkulkua tehokkaasti molempiin suuntiin, eli verkostoitumista. Ja tätä seurantapuolta sitten tästä asiasta, niin sitähän voidaan toteuttaa tällaisilla määrävälein tehtävillä selvityksillä. Ja siinä kohtaa nyt sitten muun muassa tämä RAI astuu vahvasti kuvaan, samoin kuin siellä on mainittuna nämä prevalenssitutkimukset. Mennään niin ihan just tarkemmin. Ja sitten mä oon listannut nyt vielä tänne käytännön toimivaan esimerkinomaisesti, että joskushan voi olla tarpeen, että nämä infektioasiantuntijat ihan jalkautuukin sinne toimintayksikköön, toki yhteistyössä henkilökunnan kanssa, ja voidaan tehdä tällaisia hygieniakiertoja tai kartoituksia, jos sellaiset koetaan tarpeelliseksi. Mutta nyt RAI-infektioindikaattorit siis astuu tähän kuvaan, ja kiitos THL RAI-tiimin, niin saatiin tässä viime kuun aikana sairaanhoitopiirien tartuntataudeista vastaavien lääkäreiden ja heidän infektiotiimiensä käyttöön tällainen uusi vertailutietokanta. Ja nämä samat vastaavat tiedot on ilman muuta kaikille teille RAI-käyttäjille myös saatavilla teidän omilla palauteraporteilla, ja niihin oli muistaakseni tehty jotkut suorat linkitkin, mistä sitten RAI-väki osaa tarvittaessa tarkemmin ohjeistaa. Mutta RAIn puitteissahan kerätään aika paljonkin tällaista infektioiden torjuntamielessä kiinnostavaa tietoa, ja olisi ihan hassua, ettei sitä hyödynnettäisi tässä seurannassa, kun se kerta on jo olemassa. Ja tällä hetkellä siellä nyt tällaisia mittareita on esimerkiksi mikrobilääkkeiden käyttö, metenamiinin käyttö, virtsatieinfektioiden esiintyvyys ja niin edelleen. Ja näistä tiedoista, näistä edellä mainituista mittareista nyt sitten on koottu tämä, mitä me infektioväen kesken kutsutaan nyt sitten infektioraportiksi tai RAI-infektioraportiksi. Ja tämän avulla sairaanhoitopiirin käyttäjä voi sitten tarkastella oman alueensa tietoja ja verrata niitä koko Suomen vertailutietoihin. Ja tosiaan he voi tarkastella julkisten ja yksityisten palveluntuottajien näitä tietoja erikseen ja edetään aina sit yksittäisten toimintayksiköiden tasolle tämän lainsäädännön puitteissa. No, nyt tämä on tosiaan vasta joitakin viikkoja sitten lanseerattu, eli ei ole hirveästi vielä käytännöstä kokemusta. Mutta ihanne tilannehan olisi tietysti sellainen, että nämä infektioasiantuntijat ja toimintayksiköt sit yhdessä hyödyntäisi tätä seurantatietoa, koska seurantahan sisältää aina myös palautteen. Eli ehkä kotitehtäväksi, että voitte yhdessä siellä alueellanne miettiä, että miten tätä käytössä olevaa dataa voi sitten parhaalla tavalla hyödyntää. No, RAIhan ei kuitenkaan ole ihan kaikkialla käytössä, niin sen takia mä nostin tähän toiseksi tällaiseksi työkaluksi prevalenssitutkimukset. Ja hän tarkoittaa tällaisia tietyllä ajan hetkellä tehtyjä poikkileikkauksia, jolloin katsotaan esimerkiksi nyt sitten kuinka suurella osalla asiakkaista on antibioottihoito tai aktiivinen infektio meneillään. Ja teistä varmaan aika moni on kuullut HALT-3-tutkimuksesta, joka oli tällainen Euroopan tautikeskuksen koordinoima Euroopan laajuinen projekti. Ja Suomessa se aineisto kerättiin tuolla syksyllä 2017 ja 175 ympärivuorokautisen hoidon toimintayksikkö melkein kaikista sairaanhoitopiireistä osallistui. Suurin osa oli vanhuspalveluiden yksiköitä, joitakin yksittäisiä kehitysvammaisten yksiköitä myöskin. Ja siinä yhteydessä selvisi sitten, että tällaista infektioiden torjuntakoulutusta saanutta henkilöä ja ulkopuolista konsultaatioapua oli aika hyvin näillä toimintayksiköillä saatavissa, mutta sitten toisaalta tässä ei selvitetty sitä, että kuinka paljon sitä työpanosta käytettiin näihin infektioiden torjuntatehtäviin. Karkeasti siellä tutkimuspäivänä vähän reilu 7% asukkaista keskimäärin oli vähintään yksi antibiootti käytössä ja yleisin indikaatio oli virtsatieinfektiot. Ja vastaavasti sitten 3.5% oli vähintään yksi hoitoon liittyvä infektio. Mä näytän vielä tässä lyhyesti yleisimmät infektiotyypit, eli siellä se isoin
vaaleanpunainen piirakanpalainen on virtsatieinfektiot, oli yli kolmannes kaikista näistä infektioista, ja sitten hyvänä kakkosena ihoinfektiot ja sen jälkeen hengitystieinfektiot. Pieni mainos tähän väliin, eli tämän HALT3-tutkimuksen Suomen tulosten yhteenveto löytyy julkarista, jos on kiinnostusta perehtyä asiaan tarkemmin, ja valitettavasti Euroopan yhteenvetoa ei ole vielä julkaistu, että mä laitoin tuohon tuon linkin, mihin se sitten aikanaan saapuu, ja me sitä kyllä sitten myös mainostetaan aivan varmasti. No sitten kolmantena topikkina mä vielä puhun vähän tästä hygienia-yhdyshenkilötoiminnasta. Niin kuin varmaan tiedätte, niin tällainen hygienia-infektio-yhdyshenkilö yleensä usein on hoitajataustainen, joka sitten oman toimensa ohella siellä toimintayksikössä on perehtynyt näihin asioihin ja opastaa sitten muuta henkilöstöä infektioiden torjunnassa ja hygienia-asioissa. Ja sehän tietenkin sit edellyttää sitä, että tämä kyseinen henkilö on itse kouluttautunut näihin aihepiireihin, jotta pystyy sitten jakamaan sitä tietämystä muulle henkilöstölle. Ja yksi tärkeä tehtävä on sitten tietysti toimia yhteyshenkilönä infektioasiantuntijoiden ja toimintayksikön välillä. Ja luontevastihan varmaan sitten tällaisen henkilön kautta voi näitä seurantaan liittyviä asioita myös käsitellä, niin kuin jos tulee RAI-infektioindikaattoreiden läpikäyminen ajankohtaiseksi tai prevalenssitutkimus, niin kannattaa nimetä näitä hygienia vastaavia henkilöitä sinne. No, yhtä yksittäistä tehtävän kuvaahan on hirveän vaikea määritellä, varsinkin nyt kun puhutaan sairaalan ulkopuolisista toiminnoista, koska ne puitteet voi vaihdella aika tavalla. Mutta se me tiedetään, että Suomessa lähes kaikissa akuuttisairaaloissa tällainen hygienia-yhdyshenkilöverkosto on, mutta ehdottomasti on suositeltavaa nimetä näitä henkilöitä myös siellä muissa toimintayksiköissä ja sitten rakentaa sitä alueellista verkostoa ja ehkä sitä yhteistä tahtotilaa ja luottamuksen ilmapiiriä, mitä täällä on jo tänään useamman kerran tuotu esiin. No, sen verran me tiedetään hygienia-yhdyshenkilötoiminnasta sairaalamaailman ulkopuolella, että tällaista kyselytyökalua tuossa osana mun gradua kehitettiin viime syksynä ja kerättiin tällainen pieni pilottiluontoinen aineisto, johon vastasi 35 toimintayksikköä kolmen sairaanhoitopiirin alueelta. Ja siellä yksi keskeisistä kysymyksistä oli, että onko toimintayksikössä ne nimetty vähintään yksi hygienia-yhdyshenkilö. Ja kyllähän niitä oli, että 80% oli tällainen henkilö. Ja osalla niistäkin, joilla ei ollut erikseen nimetty, niin esimies sitten ilmoitti, että hän toimii itse hygienia-yhdyshenkilönä, mutta harvemmin näillä henkilöillä oli sit erikseen varattu työaikaa näihin tehtäviin tai sit mitään kirjallista työnkuvaa. Samassa yhteydessä kyseltiin myös, sit, että onko toimintayksiköillä yhteistyötä kunnan tai sairaanhoitopiirin tai sairaalan tai terveyskeskuksen infektioasiantuntijoiden kanssa ja että minkä tyyppistä se on ollut edellisen vuoden aikana, niin siellähän sit korostui tämä henkilöstön koulutus ja kirjalliset ohjeistukset, mutta myös konsultaatioapua oli yli puolet yksiköistä pyytäneet. Ja nämä kaksi viimeistä kuvaa tässä niin on alustavia tuloksia, joita ei ole julkaistu vielä missään, mutta piakkoin kyllä. No, päätän oikeastaan tähän tämän tiiviin tietopaketin. Kiitos. Pysyin melkein aikataulussakin. Joo. Oikein paljon kiitoksia. Tämä oli erittäin informatiivista ja erittäin tärkeä asia, koska kuinka varmasti kaikki tiedetään, kuinka paljon infektioilla on vaikutusta iäkkään ihmisen toimintakykyyn, varsinkin jos niitä huonosti hoidetaan ja pitkitetään, syödään antibiootteja turhaan ja niin edespäin ja niin edespäin. Että erittäin tärkeä asia ja nyt saadaan tosiaan sinne Raista myöskin teille sitten
toivon mukaan sinne seurantaa apua. Tulisiko kysymyksiä sieltä? Flinkmanin Mervi tuolta Tehystä. Olisin kysynyt tästä ympärivuorokautisen hoidon yksiköiden hygienia tästä yhdyshenkilöstä, niin millaista koulutusta tällainen hygienia yhdyshenkilö voisi hankkia ja mistä hän voisi hankkia ja mikä voisi olla semmoinen hyvä koulutus vai onko se tarkoitettu, että se sillä niin kuin ammatillisella peruskoulutuksella, vaikka sairaanhoitajan koulutuksella hoidetaan? Tätä varmasti kysytään, jos tätä asiaa mekin Tehyssä vietäisiin eteenpäin. Joo. No, nämä alueelliset infektioasiantuntijathan usein järjestää koulutusta näille hygieniayhdyshenkilöille, että ainakin nyt sitten sitä kautta. Et kyllä itse ajattelisin niin, että tarvitaan vähän enemmän kuin se siihen perusammatilliseen koulutukseen perustuva. Tulisiko muita kysymyksiä? Ja teiltä varmaan myöskin voi sieltä teidän yksiköstä kysellä näistä asioista, jos tulee jotakin, niin toki varmasti yhteistyötä Kyllä. sinnekin teidänkin suuntaan. Ilman muuta, ja nyt tuossa lounaalla voi nykästä hihasta myös, no niin, jos tulee jotain hyvä. Vielä mieleen. Joo, Matti vielä. Joo, mä haluan vielä korostaa sitä, mitä Saija oikeastaan tuossa toi esiin, että tämä on esimerkki siitä, miten toimintayksiköiden, organisaatioiden omaa tietoa voidaan, se voidaan nähdä, että se on hyödyllistä laajemmassa verkostossa. Se ei ole vain meidän itsemme käytössä tai sitten esimerkiksi jossakin valtakunnallisessa yleisessä tiedossa, vaan hyvin konkreettisesti joku konsultoiva, tukeva infektioasiantuntija sairaanhoitopiirissä voi tarvita sitä tietoa, mitä juuri jossakin tietyssä paikassa on tästä asiasta. Ja tämä on, vaatii sen, että se tieto kyetään näyttämään ja selittämään siinä muodossa, että se pystyy sen, se asiantuntija pystyy sen käyttämään, ja että se on samaa tietoa, mikä sitten organisaatiolla itsellään on, jotta puhutaan yhteistä kieltä. Niin on ollut ilahduttavaa tämä yhteistyö sitten niin kuin ihan toisen alan THL-väen kanssa ja sitten niiden sairaanhoitopiirien infektioasiantuntijoiden kanssa, että tämä pohjatyö, mitä vanhuspalvelujen kehittämisessä tehdään, se on hyödyllistä myös toisesta näkökulmasta. Kyllä, täsmälleen samaa mieltä Matin kanssa. Ja yhteistyö on ollut ilahduttavaa. Hyvä, kiitoksia. Ja tämä on sellainen yksi ponnahdus, varmaan ehkä mahdollisesti muitakin tällaisia löytyy kohtia, missä voidaan tällaisia tehdä. Mut hyvä, kiitos Aija. Ja me seuraavana ohjelmassa on lounas. Teillä on aikaa tunti lounaaseen, mutta käyttäkää siitä ainakin osa myöskin hyödyksi. Meillä on täällä ohjelmistotoimittaja Trisoft ja Invian eteistiloissa niin esittelemässä omia tuotteita. Nyt on hyvä mahdollisuus kysellä heiltä ihan face to face, jos teillä on jotakin asioita sinne päin. Mutta tosiaan lounastauko ja palataan kello 13.30.